Mulla on tässä vanha tämmönen hanaveden vaihtosuodat, tai hanaveden suodatin. Vaihdoin uuden tilalle. Ja ajattelin avata tämän moralla. Katso näkyykö siellä sisällä mitään. Tämmönen. Tulee paremman makusta vettä. Suosittelen. Katsotaanpa kohta, kun mä vähän puukotan. Puukotetaan se auki ja ihmetellään. No niin, nyt mä sain sen auki ja mä vahingossa avasin ton verkonkin tosta. On niin terävä puukko, mutta tossa on tommonen. Mitähän tää on? En tiedä. Tää on myös jotain pehmeet. Huopaa. Jonkin näköistä. Minkä läpi se vesi menee ja sit se menee tän läpi. Tää on jotain ihme kuitua. Tuolla se näkyy. Mutta on tää aika likaiseksi mennyt tosta hanavedestä. Aika likaisen näköiseksi menee. Nyt mä en ollut vaihtanut varmaan 4 kuukauteen ainakaan tota. Voi olla pitempikin aika. Avataan vähän tuota kuituukin. Näkyykö siellä jotain örkkejä? Joo, en mä saanut tuota kuitua tuolta pois revittyä. Se on niin kovasti kiinni. Mutta on jotain ontelokuitua, mikä suodattaa siitä vedestä niitä bakteereita, hiivoja, alkueliöitä, mitä kaikkea. Viruksia, homeita. Kaikkea paskaa. Ja toi musta on se aktiivihiiliosa. Siinä oli myös joku ioninvaihtotekniikka, mikä suodattaa noita raskasmetalleja sieltä. Ja klooria, kalkkia. Mut joo, semmonen operaatio. Nyt me tiedetään, että täällä sisällä on tämmöistä ontelokuitua. Se oli mennyt aika ruskeen näköiseksi, kun vähän pyyhki tosta pinnalta, niin tuli heti valkoista tilalle. Tossa näkyy ehkä. Vähän tommoista rusehtavaa. Täällä sisällä se on sitten paljon vaaleampaa. No on sielläkin aika skeidan näköistä. Ilmeisesti se ei niinku toi köntsä jää tohon kuidun pintaan ja se vesi menee sinne kuidun sisään ja tulee sitten niitä kuituja pitkin täältä puhtaana ja raikkaana ulos. Pöö, semmonen sydämi. Nyt tiedätte mitä tää on. Nyt teidän ei välttämättä tarvitse tätä aukoa, jos semmonen tuli mieleen. Kiitos ja näkemiin.